Tervehdys ja oikein hyvää itsenäisyyspäivää. Tää tulee, nyt tää lähetys täältä ei tule linnasta, tää tulee täältä professori Immosen valtakunnasta, niin kuin joku siellä professoriksi on, vai miksiköhän mua tituleeras. Kiitos vaan nyt siitäkin kunniasta. Saa nähdä, mitä kaikkea sieltä tulee. Vähän itteekin jännittää. Ja linnanjuhliahan nyt ei varsinaisesti tule, mutta sehän osaa kauheasti harmittaa, kun ei saa kytätä. Suomalaisethan ei kyttää ollenkaan, varsinkaan naapureita eikä ketään. Ei se. Pois se meistä, ei me olla uteliaita ollenkaan. Mitä nyt verhon välistä aina vähän kurkitaan. Semmoinen pikkuinen erikoinen piirre. Kai sitä on muissakin kansoissa ja ihmisissä. En mä usko, että se vaan meidän juttu on, mutta meihin se kyllä vähän jotenkin on aina liitetty, mutta kumminkin. Ja itsenäisyyspäivästä, sehän on tärkeä päivä. Ja se on ollut kova paikka jollekin joskus silloin. Meilläkin suvussa niitä on kavereita, jotka siellä on ollut koko ajan. Ja pikku naarmuilla selvinnyt. Isäni isäkin oli rajajääkäri ja ei ihan varmaan ollut ihan helpoimmassa paikoissa hänkään. Mutta eipä hän kyllä kauheasti kertonut. Minä olen nyttämmin vähän ruvennut selvittelemään hänen liikkeitä siellä. En ole vielä kauheasti saanut selville. Ei ole kaiketi ollut ihan niissä tavallisissa hommissa hän. Mutta kuka nyt itsenäisyyspäivää sitten mitenkä viettääkin? Minä olen viettänyt sitä näin. Pistin RS Boosteriin Yamaha 50 autolupen tilalle tommosen Evinrude E-Techin 50. Tai niin, siinä ainakin lukee, että 50. Mutta ja siinä on mittareita, kaukkari, ja eilen mä sen jo aloitin, otin toisen pois ja nostelin toisen tilalle. En tiedä, olisiko se nyt kiinnostanut, ei kai siinä nyt mitään ihmeellistä ole, kun moottori vaihdetaan tuonne perään, mutta kumminkin. Ja tosiaan siellä oli Ivalon mies oli porailu kaasariaan. Vielä kun käyt koittaa, niin kerro, että onko tyytyväinen, toimiko. Mulla on ainakin toiminut kaikki, mitä on tehnyt. Ihan niin kuin on suunniteltu. Ja kysymys-vastausvideoita aina tehnyt aikoihin. Voisi välillä niitäkin katsoa. Niitä aika paljon on kylläkin näitä kysymyksiä. Mä oon nyt yrittänyt vastailla ja jos en aina osaa ja osu, vaan aina en löydä enkä huomaa, sähköposteja tulee aika paljon. Ja sitten tuo YouTuben puolella, niin kun ne menee sinne vastattuihin, niin mun tarvitsis ne mennä, mä oon aina aikaisemminkin sanonut, mun tarvitsis mennä aina ne kaikki läpi, se on hankalaa. En aina löydä, jos siellä on, niin paremmin tavoittaa, kun pistää sähköposti, jos on jotain spesiaalia kysyttävää. Ja teille, jotka kysytte yhteystietoja, niin sieltä välilehdestä tietoja, YouTuben tietoja välilehdestä, sieltä löytyy yhteystiedot. Ja semmoinen yksi juttu tähän, pikku tarina, kevennys näin itsenäisyyspäivän kunniaksi, pahoittelut velan maksajalle. Tämä on unohtunut mainita, nyt se tulee, eikä vähempää kuin itsenäisyyspäivän spesiaalijaksossa. Olin tässä hallilla loppukesän eräänä päivänä ja touhusin tuossa jotain, joku auto oli, olisiko pojan tai jonkun auto laiteltiin tuossa ehtoopäivästä ja tässä oli väkeä ja ovet auki kaikki. Tuohon mun selän taakse käveli semmoinen herrasmies ja ojensi minulle 20 euroa ja sanoi, että minä olen nyt velkani maksanut. No, Immosellahan putosi leuka lattiaan. Ei ollut mitään hajua sitten, että jään, että mikä 20. Ja minä jäin tuohon seisoon, hän lähti siitä meneen. En sen paremmin tiedä nimeä enkä mitään muutakaan, mutta ilmeisesti seuraa kanavaa. Ja tuolta mennessään sitten hihkas, että teen vaan lisää videoita, hyviä ovat, että ne on niistä liiveistä. Taikka se on niistä liiveistä, se 20. Elikkä minähän mainitsin, että
paukkuliivijaksossa, että olette velkaa minulle 20 euroa nyt korjaussarja paukkuliiveihin. No se on nyt maksettu kaikkien teidän puolesta. Kiitos, hattu päästä. Näin huumorilla tämä elämän pitäisi mennä. Hän tuli samanlaisella pienellä pilkkeellä silmäkulmassa maksaan sen, kun minä sitä teiltä tivaisin sitä rahaakin. Eli huumorilla heitin, että olette velkaa sen 20, niin hän huumorilla tuli ja maksoi sen. Näin se pitäisi mennä. Nämä on hauskoja juttuja tämmöiset. Se on naurattanut monesti jälkeenpäinkin. Tulee aina mieleen se juttu, että niin sitä ihminen yllätetään joskus housukintuissa. Että tällainen tarina. Ja tosiaan mä teen e-tekistä teille nyt semmoisen aika yksityiskohtaisen setin. Mä pistän sen sinne soittolistalle e-tekkinä erikseen. Siinä selviää nyt e-tekin hienoudet sun muut. Tämän minä viimeistelen huomenna loppuun. Tähän tulee yksi osa vielä lisää. Minulta ei löytynyt vesiruiskua tähän koneeseen. Selvitellään sekin teille, mikä on e-tekissä vesiruisku. Ja mahdollisesti käyn koeajolla tällä. Jos on semmoista keliä nyt ensi viikolla, tulevalla viikolla, että tonne viittii lähteä, ettei tule niitä jotain äkeet selässä, niin kuin vanha kansa joskus sanoi, niin kävisin mielellään koittaan, kuinka boosteri liikkuu. En ole tämmöisellä ja tommosella yhdistelmällä ollut järvellä ikinä. Tämähän ei ole, niin kuin tiedätte, niin mun niitä lempiväneitä, nämä alumiiniväneet. Nämä on tämmösiä. Nämä vähän rämisee ja kolisee, mutta käyttötarkoituksen mukaan. Eihän tämä ole tarkoitettukaan, että tämä on mitään luksusta. Tämä on tämmöinen joka paikan höylä. Ei tarvi kiillottaa joka päivä, eikä pestä. Mutta katsotaan. Mahdollisesti menemme vesille tällä. Ja toivottavasti mennään, niin päästään vähän katsoa tuota ja yhdistelmää. Kuinka se pelaa? Tosiaan tämmöinen itsenäisyyspäivä. Oikein mukavaa itsenäisyyspäivän iltaa kaikille. Se on moi.